mikä on velvoittava. Nehän on pakko käydä jo ennen. Ai se, mikä maali oli, sieltä lähti. Mutta se laikuri tuli sisään. Sisään ja teki pystyroksun ja sitten se joku laittoi hyvä pallo siihen ja sitten se aika kliinisesti viimeisteli siihen. Mä heittin ne mahdollisimman isot, mutta tällä kertaa ei osunut. Ja toinen maali oli oikeastaan sama tilanne matala keskitys etualueella ja siihenkin se eka mä torjui vissiin. Sitten se riippuudesta heitti ihan tyhjä maali. Niin, että tulikin sinusta pallo oikeastaan takaisin. Ei, joo, siis se on sellainen metin, että mä sain jotain siihen väliin, mä ainakin tunsin jotain, en mä tiedä. En ole nähnyt uusia väliä. Mutta ei niin, ei voi mitään, ne tekee paikoista maaliin, mutta sellaista se on. No, kuitenkin tuossa lopussa että aika painetta paikaa ja sen kavennuksen ja muuta. Vähän paskamatta tästä takia. No, onhan se ihan jätkien puolesta niin vituttaa, että kyllä ne, ehkä paras esitys näistä meidän peleistä, mitä nyt on ollut. Että kyllä mä ainakin tasuudelta sanottu, että ei niin kuin hyvä. Oltiin mun mielestä parempi joukko ja jalkapallo epäoikeudenmukaista oli. Ja Ruotsi teki se mikä tuli tänne tekemään, voitti. Ja minkästä ehkä me lähdettiin vahvempana tullaan. Jääkö niistä kummassakaan tosiaan semmoista? Timi, pystyy ehkä olla ihan